Siellä on taas kohta pimmätä kuin mörön perissis. Se on Halloween, oli tuossa taannoin ja se on taputeltu. Meillä oli täällä junttien kanssa pienet Halloween-kekkerit. Viime oikein pelottavat kännit. Jotta se tuo rekvisiitta raivata pois, sitäpä se pitäisi tämä töihin pielen vappailta aloitella. Ei olisi varmaan muuten edes mitään tullut laitettua, vaan rustassa oli 5 euroa vaan tämmönen paketti. Niin sen verran raahti näihin laittu. Äkkiä yllättävän paljon rahaa sopit noihin härpättimmiin, mutta vitosen oli tämmönen ja tässä oli aika paljon kaikki. Kaikenlaista pelottavaa. Toinen mikä oli Lidlissä oli ruuaksi oli sitten meidän porukka, niin Halloweeni, nukeettia ja perunoita. Niistäpä voisi muutamia kuvia taittaa tallessa, niin laittaa tähän näkyviin. Taas ollut projektia. Kaverilta muutama pullo tuli lisää. Yleensä on semmoinen 15 litraa tullut tuota kotitekoista olutta, niin nyt on 23 litraa tulossa Cooper olutta tuota. Sen pullotuspa olisi, se on käynyt jo niin tuota, tuossa viikonloppuna perjantaina tai lauantaina tarkoitus. Joo, mutta Halloweenin rekvisiitta jotasi purkkaa pois, se on pikkuhiljaa jotasi. Tältä vuodelta se hillysti ohi. Jonkun mielestä voisi olla jopa vähän lapsikasta, mutta kun teillä kekkerit pietti, niin pitihän sitä nyt vähän laitella. Minullekin jos antte elää kuin vuon nettiin näitä vaan. Perana, minähän teen just niin kuin minä haluan. Tuolta nasta ja puhkon mun ilmapallot pois. Perkele. Kohta kuuluu boks. Oho, no näin. Että mitä se riehuu. Nytpä on syivottu. Illallapa olisi seuraava projekti. Meni akvaariosta suoratin, mutta se on vielä takkuseen kuuluva laite. Tuossa nyt uusi tullu. Mulla on tuolla eläinkaupasta laina pumppu ollut. Se putsailla ja ensi viikolla pallautella ja tuo uusi pumppu laitella paikalle. Teillä on toisessa isommassa altaassa, niin tuota oli sitten semmonen ongelma, paloo tuo valo. Tämä oli pimmeä, jolloin aikkuva. Se on nyt korjattu ja seuraava murheenkin kyyni on kohta korjaamaan päin. Mutta ennen sitä pitäisi tässä... Yksi kaveri ehdotti, tehtäisikö jotakin niin. On jäänyt tuo huviajelu kyllä vähemmälle näillä polttoainehinnoilla ja muutenkin. Muutenkin tässä vähempi. Se on kun tullaanko sitä kun ikkää, niin ei enää niin kokkonut tuolleen kaverien kanssa, niin lähdetään tässä vähän autokomppania kokkoontuu ja sitten jos sitä jonnekin ajelisi kahville, vai ne on kyllä kallista sekin kahvi, niin kuin tuo polttoaineenkin, mutta ei sitä jos aina kotonakin on, niin tylsistytän. Pitäisi välillä jossain käydä siellä ja sitten pärätä projektia taas.
kotiin häärämme ja jatkamaan. Ja pimmemmäs varjo mä otan tuossa roskat ja menen auttoon. Viien korvilla oli puhe tavata tuolla Raviran parkkipaikalla. Siellä tuli aikoina aina autolla kokkoonnuttu. Taloyhtiökin ruvennä säästämään, kun ei pala enää autovetoksessa valot. Ja osassa välillä asunnoistakin. Sähkökriisi ja mitään näitä. Polttoaineriisi ja kaikki on kriisi. Mullakin on kaksi autta, niin tässä on katastus. Talveks otin tämmösen vanhemman bensa-auton. On lämmin ja hyvä olla talven kylmässä. On se bensa-auto nyt järkevämpi, varsin jos kaupunkissa ajoo. Toinen on mulla dieseliauto, mutta nykyisin on kätevä, kun se saapi seisomaan, niin nyt vasta oikeastaan laitoon seisomaan sen talveksi, niin ei kulu ja sitten juokseen. Se on seisominen kyllä autolle myrkky, mutta sain semmoisen paikkaan sen järjestetty, missä se on. Sementtilattia ja taivas, tai kattopien pienä, niin siellä se säilynne. Kahtoo mitäkä kesällä tekkö, myykö vai mitenkä. Vaan tähän sain leiman, niin tää on lämmin auto ajella talvella tämmönen vanhempi Volokri. Sisätilapistokkeet on tuolla ja kaikki, niin se on sitten lämmin. Se on tuo diiseli tahto olla vähän kylmempi ja se oli vepaaston varraan rakennettu, niin se vepaasto ei siinä palopesäke männy. Ja se on diiseli on aina muutenkin vähän viileempi, se ei kerinä oikein lämmetä. Toinen on sähköiset käsijarrut, ne aina jumittaa. Pakkaskeleillä niitä ei pysty käyttämään. Se on kaiken varmin tämmönen peruskäkkäri. Selvittään tämä talvi paljon mukavammin. Se oli minä tymppänyt näin sillä autolla olisi tätä talvea ennen ajana. Nyt on sitten luottoreki tässä. Lähettäpäs ajelemaan sinne kerkkiin, sinne Raviraalle, kun ne muut juntit sinne tullopi. Sähköbussia jo liikenteessä. En sähköauto vielä taivu, ei ihan ole semmoisen varaa. Ja mitenkäs semmoisella ajat, jos sähköpulaa tullaan perkele, eihän se. Hiilivoimaloilla sitten sähkö yritetään sähköautolle tuottaa, eihän siinä ole mitään järkeä. On minä muistana kellon näköjään autosta siirrytä, se hillysti oli vasta. Joo, katastus oli tässä, niin leima tuli pientä laittaa. Sitä vanhassa autossa on aina siihen pitää varrattu, mutta pallo nivel oli ja toinen takaa iskari vuoti, mutta sillä se levitti, niin nyt on vuodeksi taas ajokkia Ventossa sitten. Ja nyt mä sitten tässä juntit kokkoonnumma ja jonnekin kahville. Voi olla, että jätän kahvin kyllä ostamatta. Se on niin hinnoissaan tuolla, kun kuitenkin kotona ja töissä kahvia saa juua. Jotain muuta virvoketta. Olutta nyt ei aiheessa voi juoda. Ei ole vielä tuo viikonloppukaan alkanut. Jos sitä limonaatia ostasi. Joo. Aika tarkalle männöin, mutta hyvin kerkesi. Raviran parkkipaikka. Täällä aina kun ensi lumi sato saattoi olla, että käytiin vähän pyörimässä aina tiellä. Joskus. Nyt ei ole vielä lunta. Se voi olla kyllä kohta joutuu talvirenkkaat jo kaivelemaan. En ole nyt vielä on toistaiseksi pärjännyt, mutta kyllä se kohta alkaa olla sitä aikaa. Viikon sissä voi olla vähän jo. Se on aamulla voi muuten yllättää. Jaa, näkyykö täällä vielä muita juntia? On täällä autoja ainakin. On. Mulla on joku, ei se oo meidät. Harvinaista, mutta taidan olla ensimmäinen paikalla. Eipä se mitään. Ootellaan. Ei saatana.
Sieltähän se väki valluu paikalle. Ilta. Saatana kuuluu kilometrien päähän, kun yksi tulla. Joo, minä ollaan meni vähän huonosti parkki, niin vähän meni kaikilla sitten viivan päälle. Se on, kato näin hämärällä, ei se ennen onnistu. Se ennen onnistu. Hyi, teillä on kylmä. Just se autolla sai lämpimästi, niin hyi. Sitä on lähetty. Pitkästä aikaa kokkoonnuttu autolla, kuuletpas. Ei se ole ihan heti tämmöstä. Tuo olisi ollut tuo invapaikka mulle parempi kuin sanoi Leffe. Täällä olisi mahtunut kuule mopovato vielä. On kesärenkasta alla. Sulla on jo nastat. Kyllä se no kannattaa se olla, on pitempi matka kyllä sinnekin. Pitäisi itsekin kyllä vaihella nastat jo. Lähemmä tuossa veneen satamassa pyörähtämään ihan vaan huviksi, ja sitten punsittaa joku kahvipaikka tässä tuota niin. Oho. Se olisi tietysti fiksumpi ajella yhdellä autolla. Oho. Kun ei mennä kuin kolme. Nyt on kolme autokin. Mutta se on tuota kaikki niin eri suunnista tultiin, että siinä mielessä, että ei ole sitten ehkä fiksua. Samaanpa tuo on. Täällä on kyllä hyvin muistettu laittaa heijastin. Nyt on pahimmat kelit kyllä, että ei mennä. Jos on tumma puku ja tommonen on tuo tienlaita, niin kyllä ei. Ei mennä nähdä. Halapa henkivakkuutus. Ei sitä kyllä itsekään aina muista, mutta mulla monesti on semmoista takkia, missä on heijastinta, että valaamina. Se on ihan hyvä. Varsinkin nuo pienimmät kulkijat, niin se on kyllä tärkeä homma se heijasti olla. Sitä on laitettu jo laivattiin talaviteloille, on teillä ressuilla peitelty satamassa. Se on kesä ohi ja seuraavaa odotellessa. Onhan se talavessakin hyviä puolia. Pääsee hiihtelemään ja pilikille ja se on aina omat lystinsä joka vuoden ajassa. Itse enemmän kesästä kyllä tykkään, mutta onhan se mukava talavikin sikäli. Oi, oi. Suotta kuvata ulapalle, kun ei sieltä mitään näe. Pyhäselä ja pienvene satama tässä Linnunlahden laululava tulloo tuonne. On teillä ongella käyty monestikin. Liplatus vain kuuluu. Näkyisköhän salamalla mitään? En näe kuin rantakiviä. Vittu, tuonne kyllä kun menee, niin kuolen varmasti. Ui! Oho! En kuollu. Ei näe mitään. Ui! Meinasin jo kuolla. Oho! Mihinkäs sitä kahville mäntäs? Marjala apsi olisi ehkä ihan hyvä. Ei oo paljon jokiasemat ennen auki. Voi vittu, nyt minä en pääse ylös tieltä. Kyllä se Marjala voisi olla. Joo, lähettää sinne. Ei täällä kylmässä pitkään kyllä vii. Joo. Angel Eyes. Kuka se männö eellä? Samaapa tuo on. Ei aja joku eellä, niin vaihteeksi. Ai ai. Hyh, on siellä kylmä. Ei mulla autossa lämpömittari. Ei siellä hyvin monta astetta ollut kun läksi. Kyllä pörpättää tuo vaihe. No niin. Siellä on ämpäinusta hinnosta pojat. Pojat. Nyt ne jo kipittää. Saatana.
Nyt minä antais viimeinen. Kahvisen veivoit on kuitenkin tässä valinnassa. Munkit otimme tässä. Siinä on tämmönen Halloweeni teema näkyville. Eikö niin, Donitsia kyllä. Tuli erilaiset kaikille meissä. Minä saan pienen alennuksen ammattivalintaetuja. Rahtarikortilla tuota. Ei se nyt kummonen ole, mutta vähän. Vähän jotain etu, jos on, niin pitää se hyödyntää. Se oli just tuossa, soittelin, niin minä, meillä ainakin oluen, sitä on ja oluen pullotusta on minulla ainakin, että jos ei muuta tuletta sinne sitten ihmettelemme. Tuota, ollaanko me valmiita? Minä voisin käydä tuossa kaupankin puolella. On valmis. Minulla on kahvia. Ah, perhana. Nyt se hätähousu tuli minulle. No niin, takaisin kotona ja nyt sitten olisi tarkoitus ruveta tuo alkuperäinen juveli suodatin tuohon. Nyt kun se hajosi, niin on takkusen mennyt tuota. Tämä uusi tuli. Tuo asennella paikalle ja tuo laina suodatin tuolta puhistella ja saapi sen sitten pallauteltua. Näin tuota nykyisin, mutta joskus oli akvailin pumppu ja tuo mikä tuolla on lainassa eheimi. Se vaikuttaa hyvältä, mutta juveli on sitten, nämä on kehittynyt, niin näissä on, näitä voipi purkkaa eri tavalla, että tämä esimerkiksi tämä pikkuakvaarion suodattimen moottori tässä, näitä eri osia, niin tämä saa rakenneltu silleen, että se käypi vaikkapa tuonne isompankin akvaarion moottoriin. Siellä on nimenomaan tuommoinen setti, niin tuota, se on aika jännä nykyään, miten en ollut tiennytkään, niin kun nyt sitten tuolla tuli tämä uusi, kun minä eppelin, että se ei tuo muuten, tämä ei tuonne käy, mutta niin se vaan purkaa kuin pienemmässä, katsottaas se. No niin, täälläpä on, täällä on nyt jo paikallaan tämä moottori, mutta tuon esimerkiksi saapi pienemmäksi sitten ja liiteltyä näiden osien avulla siitä tulisi tämän näköinen, niin sen saisi tuonne isompaakin ottaa sen. Mutta tästä olisi nyt tarkoitus olla tämän näköinen. Siinä on imukupit ja sitten tuota hetkinen tuo tunnopi tuon ja tuo happiletku sitten. Nämä on sitten varaosia ihan. Tuli nyt vähän varaosiakin sitten. Nämä kävi esimerkiksi tuonne just tuonne isompaan vaikka, jos sattuisi tarviin. Ruvetaan kassaamaan ja samalla sanko vettä vaihtaa sinne ja siinäpä se sitten on taas uusi kone pulupattamassa. Otetaan taas ensin varalta tätä uuttakin, niin vähän semmoset tehasvetot lähtevi pois sinne. No niin, otetaan tämä vanha teiltä pois. Nyt on vaan vähän paha, täällä on monnin poikasia nimittäin. Niin yrittää, ei häiritys nyt heidän elota sitä hyvin paljon. Sitten otetaan tämä penispumpun näköinen keksintö täältä. Se ei ole, mutta vähän saman näköinen. Tällä ei vastaa. Siltä sankko pari vettä vähän samalla vaihdetaan. Oi, se toimi tällä. Tuolla sen saapi pumpattu. Niin se lähtee tuo imu tuolla vettää sitten tänne tuota. Vähän riittää, tää on 60 litranen, niin tähän varmasti kaksi sankkoa nyt vaihtas, ei tuo muuten lika. Tuolla on tuo isompi, on 240, niin tuota. Siihen saapii jo vähän useamman sankkoa, vaan se on puhistettu tässä jotain noin. Kultakalat, annan tätä lehtiä tuonne suodattimme, vaan aina kiusallaan vievät. Ne pitää melkein ottaa pois. Tässä, tää on semmonen puolen tunnin homma korkeinta. Ja niin, niitä kerkisi jo sitten sinnekin. Sinnekin jo. Oi, leikkarin siittiöt nyt. Pitää siltä takaisin ne saa. Niin, nytpä sinne on vettä vaihdettu, antaa vaikka tuon pölyn lasket ja kokkillaan startata tuo uusi moottori ja tuota, nyt on vielä tämä vanha
vanhan pesuveen. Kotelo ja moottori on muuteltu. Pahin paska on ihmistä saada huolehtimiseksi. Tumma vesi. Tämä ei pahi ole. On välillä kenä musten pakki. Sitten se kalahtin pasko ja muuta kaikkea sinne kerti. Vielä oli yksi poikainen siellä, pitää se kiikuttaa. Tämä on paha nyt aika sattu, kun on poikina nuo monnit taas, niin vekkulit on teillä vehessä. Se lähti uimaan. Tuo pupi laittoi vaikka saunaan kuivumaan. Sitten ajattelen sen viimeistä ensi viikolla sinne. Ilmanpa tuota ei olisi pärjät. Loppusiivoukset ja kylläpä nyt startata se moottori. Uusi moottori. Sitten näin. No, siellä on tuo. Mua ei levitti. No, ainakin jotakin sieltä kuuluu. Nyt sinne virta meni. Se varmaan toimii, se on veen alla tuo happi juttu, niin se otti hörppäs nyt saatana vettä. Niin, nostin sitä väylää. Nyt kuulostaa hyvältä. Johan se työntää ja happejakin sieltä tullut. Hyvä, sekin on hoidettu. Nyt on tältä illalta hommat hoidettu. Huomenna on perjantai. Sittenpä se olisi taas viikonloppu. Eikun hyvät viikonloput kaikille.